Terve. Täällä on muuten valo lisääntynyt nykyään aika paljon. On joo. Ai kello on kyllä kai. Meinasin liukastua, saatana. Joo, tässä vähän liukasta tässä pihalla on joutunut. Pitää taas tupakalle tulla. YouTube-varpana. Se oli saamukahvin aika. Legendaarisesta Mokkamaster keittimestä kello on 17.45, mutta ei sillä aamukahvit ole niin väliä. Tällaista Lidlin mustaherukkasysteemiä, josta se testikin tehtiin, ja tietysti perus ED:tä pitää aina olla, eihän ilman ED:tä mitään tuu. Terve. Terve. People think I'm insane because I am frowning all the time. Ei pysty, on niin apokasta. Ei pysty. All day long I think of things but nothing seems to satisfy. Tämmöstä kesällä, mut joo. Ilmestynyt testiin tällainen tuote tosiaan. Pure energiaa. Tää on itse asiassa ihan hyvää sellaista. Ei liian happokasta ja eikä Ei pysty, on niin hapokasta, että ei pysty. ei oikeastaan liian makeetakaan. On tää aika makeeta kyllä, mutta ei mun mielestä mitenkään liian makeeta. On tää nyt saatana 4/5 ainakin. Ja sellaista perusjuomaa.